Tämä tämän päivän suhteen telijakso on siinä mielessä vähän erilainen, että me oijotaan vähän mutkia siitä, mitä me ollaan normaalisti totuttu tekemään, koska yleensä suhteen telijaksossa käydään aika paljon läpi myös sitä ampumista, ampumatekniikkaa, aseenkäsittelytekniikkaa ja sen tyyppistä juttua. Mutta koska AR-sukuiset aseet on nykyään jo niin yleisiä, että me ollaan niitäkin käytettävällä kanavalla jo useita eri malleja läpi, niin ne pitäisi sinällään, ne perusarskan käsittelytekniikat pitäisi olla suurimmalle osalle jo tuttuja. Jos ei ole, niin sitähän löytyy täältä kanavan katalogista sitä sisältöä vaikka kuinka. Mutta siitä huolimatta, niin on tiettyjä AR-kivääreitä, jotka kun ottaa käteen, niin heti ensimmäisenä aiheuttaa jonkinlaista semmoista niin kuin mielenkiinnon heräämistä. Koska niin kuin sanottu, niin arska on arska. Kaikkien on sanottu, mikä on paras AR-kivääri. No ensinnäkin mihin käyttöön. Ja toisekseen meillä on olemassa tosi paljon ihan yhtä hyviä AR-kivääreitä. Vaikea sanoa, että mikä nyt olisi aivan ylitse pääsemättömän parempi kuin muut. Mutta tietyt aseet, heti kun ne ottaa käteen, niin ne tuntuu jotenkin vähän erilaiselta ja aiheuttaa semmoista pientä mielenkiinnon heräämistä. Tämä on niistä yksi. Eli Herarsin 15th on tämä malli, eli sinällään mielenkiintoinen mallimerkintä. Mutta siis Herarsin saksalainen AR. Ja ihan ensimmäisenä, kun itse lähdin tätä käpistelemään ja näin tämän ihan ensimmäisen kerran, niin kun tätä alkoi katsoa, niin tämä on kuitenkin tietyllä tapaa niin kun ulkonäöllisesti vähintään. Tässä on yritetty tehdä vähän jotain muuta. Eli siis tämä on niin kuin lujempi, vahvempi, painavampi, se, tavallaan semmoinen niin kuin ronskimman tuntune kuin semmoiset ihan hienostuneet tai tavallaan hienohelmoisimmat arskat ehkä, mitä markkinoilla on. Ja sen lisäksi, niin kyllähän tämä myös näyttää siis ihan törkeä hyvältä. Ei sillä, että sillä olisi kaikille väliä, mutta mulla sille on. Ja ihan ensimmäinen, minkä huomaa, kun tämän ottaa käteen, että tämähän on siis tosi raskas. Tämä on reilusti yli 3-kilonen ase. Toki tässä on vielä suurentavaa optiikkaa päällä, mutta sen lisäksi niin se heti huomaa, että tämä tuntuu itse asiassa 308-ilta. Tämä ei tunnu 556-selta, kun tämä ottaa lapaseen. Se, että onko se hyvä vai huono ase, niin se nyt on makuase. Me itse tykkään pääasiassa keveistä arskoista, mutta totta kai siitä on myös hyötyä, kun ase on lujempi kuin heikompi. Jolloin onko se nyt välttämättä huono ase pelkästään, niin ei. Mutta sen heti tuntee, että tämä on tosi niin kuin lujaa tekoa. Tai tuntuu lujalta teolta. Kuten arskat aina, niin lipas sisään. Lukovapautin löytyy täältä, mistä se voi päästää eteen, mutta tämä on siitä erilainen, että se löytyy myös täältä liipasi sormelta. Eli jos sä haluat ladata tämän aseen vapauttamalla lukon käyttämällä pelkästään asekättä, niin se on mahdollista. Eli tuossa on nappi, mistä painetaan, niin lukko pärähtää eteen ja ase latautuu. Ammutaan pari laukoista, niin saadaan vähän ensituntumaan, että millainen tämä ase ampuu. Itellä saisi olla kyllä tähtä ehkä vähän ylempänä, joutuu vähän puottaan päätä. Että no, en tiedä, se oli ehkä tottumiskysymys. Mehän yleensä en käytä korvatulppia, kun kuvaan ampuessa käytän, mutta kuvatessa en, koska mä alan heti huutaan, kun mulla on tulpat. Mutta nyt laitoin tänne puolelle tulpan, koska tää nostaa, me jo sen verran mauttaan päätä alas tässä päästäkseni tuon kiikarin taakse, että se hirveän helposti epähuomiossa vähän raottaa kuulosuojinta, niin en halua, että kuulo kärsii, niin jos huudan teille, niin olen pahoillani. Joo, niin kuin sanottu, niin tämä on raskaan tuntunen, tämä on lujaan tuntunen, ja sen huomaa jo tässä käsiteltävyydessä, että kun tätä nostaa, niin tämä on semmoinen, niin kuin, tämä ei ole ehkä ihan niin ketterä kuin mitä moni muu, mutta sitten taas tämä tuntuu, kun sen saa tuohon mountattua, niin tämä tuntuu tosi hyvältä. Se, minkä itse muuttaisin tästä ihan ensimmäisenä, on tämä pistoolikahva. Tästä me ollaan puhuttu monta kertaa ennenkin, mutta me tykkään paljon pystymästä pistoolikahvasta kuin mikä tämä on. Koska tämä kääntää varsinkin raskaan aseen kanssa, niin joka on vähän vielä etupainoinen, niin tätä on tosi paljon hankalampi kannatella kuin mitä se olisi, jos se olisi pysty se kahve, jolloin sun ranne olisi järkevämmässä kulmassa. Jolloin se olisi semmoinen, että jos taas mun oma ase, niin mä vaihtaisin tuo pistoolikahva. Mutta siitä tavallaan arskojen hieno puoli onkin se, että nämä on ihan leekolinnoja. Sä voit vaihtaa siihen just semmoisen palikat, kun sä itse haluut, ja niitä on jopa vähän liikaakin tarjolla. Niin vaihtaa siihen semmoisen pistoolikrippin, semmoisen pistoolikahvan, mikä on itselle sopiva. Sen lisäksi tämä on aika paksu. Mun pikkutyttöjen käsillä, niin ottaisin kapeamman, pienemmän kahvan, joka on pystympi. Mutta jos 30 saisi noin ison edun jo, niin se olisi ainakin niin kuin hyvä sijoitus. Laukaisu on hyvä. Jumalan kautta, että laukaisu on hyvä. Nopea, helppo, selkeä, kevyt. Todella, todella hyvä laukaisu. Noin muuten, niin siis tuo ampumatuntuma todettu tosiaan, että tämä on aika raskas ase. Niin on, jolloin se käsiteltävyys ei ole niin kätevää kuin mitä se on kevyimmällä. Mutta ai että, tämä on helppo ampua. Siis tämä on niinku hyvin helppo ampua. Ottaen huomioon, että täällä nyt ei ole mitään niin kuin
äärimmäisen hirveitä isoa suurta komppia, eli kompensaattoria tuolla piipun päässä. Niin silti, koska aseen muotoilun, painon, kaikkien ominaisuuksien osalta niin, tai myötä, niin tämä on oikeasti aika helppo ase ampua. Mutta silti ihan ehkä semmoisena isoimpana juttu tuohon ammattavuuteen, niin nousee itsellä esiin tuo laukaisu. On nimittäin kevyt, on tosi selkeä, tosi mukava ampua. Tämä on niin kuin pieni etuveto ja sitten lähtee. Ihan pieni etuveto ja sitten lähtee. On kyllä kevyt. Ja liipasin resetoituu tosi selkeästi, sen tuntee, että milloin ollaan taas vireessä ja sitten taas lähtee. Tosi mukava laukaisu. Se on totta kai, tämähän siis Herahan markkinoi tätä, että olisi niinku urheiluammuntaan tehty. Niin sillä laukaisulla on aika paljon väliä. Mutta tosin niin kuin todettu, niin siis näitähän voi modata just sillä tavalla, kun haluaa, jolloin laukaisuakin voisi modata silleen niin kuin haluaa. Mutta aika hyvä, että se on vakiona tuommoinen. Siis tosi miellyttävä. Miellyttävä myös vakiona toi laukaisu. Ammutaan se aset tyhjäksi. Tuntee hyvin, kun lukko jää taakse. Ihan selkeästi. Toki arskossa sen tuntee aina. Mutta lukko jää taakse. Kun me halutaan vaihtaa lipasta, niin toimii ihan samalla tavalla kuin kaikissa muissakin arskoissa. Eli lippaan vapautin löytyy tuolta. Ja sen jälkeen syötetään uusi lipas koneeseen. Kuitenkin, jos me haluttaisiin osana lippaan vaihtoa käyttää tätä vapautin nappia nyt tällä lipasin sormen puolella, me voitaisiin. Mutta me en varsinaisesti näe ehkä siinä lisää hyötyä. Koska nyt kun me syötän tämän lippaan tänne, niin tuo mun peukalohan on valmiiksi tuossa napilla jo osana tätä lippaan vaihtoa. Jolloin ainakin itsellä se toimii hyvin, että kun se tulee niin luonnostaan tohon, niin me painaa sen osana sitä samaa liikettä, niin mun ei tarvitse sotkea tätä liipasisormea siihen mukaan ollenkaan. Mutta jos haluaa tota nappia käyttää, niin se on loistavalla paikalla kyllä, kun se on tossa niin kuin, että sun ei tarvitse muuttaa ampuma-otteesta mitään yltääksesi tohon napille. Se mitä tää ei kuitenkaan mahdollista ymmärtääkseni, joo ei, niin on lukon lukittamista taakse. Se olisi kovaa, jos sen pystyisi tekemään. Eli jos tämä nappi täällä sivussa, sori jos me huudan, mulla on semmoinen olo, että me huuan koko ajan noiden tulppien takia, mutta eikö se ole mukava, kun välillä huuetaan koton. No, joka tapauksessa niin se olisi hyvä, jos tuon pystyisi tuosta myös niin kuin johonkin suuntaan painamalla, tai jotain painamalla, nostamalla, kääntämällä, vääntämällä jotain, niin pystyisi myös lukittamaan tuon lukon taakse, koska se mahdollistaisi sen, että nyt jos mä haluan lukita lukon taakse, niin mun ei tarvitse ottaa tää käsi irti ja sitten lukita se käyttämällä liivetysormia. Nyt jos me tehdään se perinteiseen tyyliin, niin mä pitää muuttaa meidän otetta saadaksemme meidän vasemman käden peukalo tonne napille ja oikealla kädellä vetää taas liikkuvat taakse. Ja se on huono, koska me otetaan murtamaan se meidän ampuma-asento. Jos toi nappi mahdollistaisi sen, niin olisi kova juttu. Se valitettavasti näyttäisi vapauttavan vaan sen niin kuin eteen sen luistin. Me ei saada sillä lukittua sitä taakse. Muuten, niin kuin sanottu, niin tässä on ihan selkeästi niin kuin yritetty tehdä nyt jotain muuta. Lähtee jo täältä perämuotoilusta kaikista. Eli Herahan on tunnettu siitä, että ne on vuosikausia tehnyt osia arskoihin ja erilaisia aseisiin. Muun muassa niitä pistoolikarbiinikittejä tavallaan, että pystyttäisiin ihan normipistoolista tekemään pistoolikarbiini. Niin he on tunnettu nimenomaan osien tekemisestä. On tehty kompensaattoreita ja kaiken maailman muoviosia ja muuta. Niin tämä aseen totta kai nämä myös lisäosa, mitä tässä on, niin edustaa sitä heidän tuotesuunnittelua ja sitä tyyliä. Siinähän heillä on vuosikausien osaaminen ja kokemus, jolloin tämä peräkin on hyvin omanlaisensa. Me en ole vielä ihan varma, että mitä mieltä me on tästä niin kuin perälevyn kulmasta ja tästä muotoilusta noin niin kuin ylipäätään, mutta ainakin tämä ampuessa tuntuu siltä, että se tuntuu oudolta, mutta se tuntuu toimivalta. Pitäisi ehdottomasti saada enemmän laukauksia alle, että se alkaisi tuntua. Tai että löytää sen, että miltä se oikeasti. Onko se sitten parempi vai huonompi vai erilainen vaan, en tiedä. Mutta tuntuu eriltä, mutta tuntuu lähtökohtaisesti hyvältä. Sama pätee kaikki siis näihin osiin, että nämä on niinku Heran omaa tuotantoa. Ja katos perhana, mehän saatiin tänne häiriöaikaiseksi. Otetaan lukko takaisin taakse ja kokeillaan, että oliko lippaan vika vai otetaan tuosta eri lipasta. Oliko se lippaan vika vai mikä? No nyt ei tullut. Uskaltaisin väittää, että varmaan lippaassa, koska se tuo ensimmäisen paukun vetää tuonne vähän niin kuin väliin jumiin. Niin. Jännä nähdä. No joo, joka tapauksessa niin muotoilu on hyvin omanlaisensa, mutta uskon, että siihen tottuu kyllä, kun sillä vähän vaan ampuu. Se tuntuu hyvältä noin niin kuin lähtökohtaisesti. Muuten, niin tässä kyseisessä aseyksilössä on nyt suurentavaa optiikkaa päällä. Tämä on Meoptan
Optica 6, eli sitä heidän niin kuin edullisempaa kiikaritähtäin sarjaa. Tämä on ykkösestä kutoseen, mikä on siis pienin on ykkönen ja sitten suuri on kutonen. Tosi hyvä tämän tyyppiseen aseeseen, jos mietitään, että tarkoitus on ampua tosi lähelle ja tarkoitus on ampua tosi kauas. Niin tämä ykköstä kutoseen on kyllä hyvä. Itse ehkä tämän hintaluokan aseeseen ja tämän tyyliseen aseeseen niin laittaisin vähän kalliimman putken, koska tämä Optica 6, niin tämähän on joku 5-600 euron putki. Ja hyvä semmoinen nyrkkisääntö on se, että optiikka pitäisi maksaa vähintään saman verran kuin se ase, minkä päällä se on. Koska hirveän helposti käy silleen, että jos sulla on edullisemman pää optiikkaa kalliimman aseen päällä, niin sä et saa ulosmitattua sitä aseesta sitä kaikkea, mitä sä saisit paremmalla optiikalla. Päteekö tämä aina, niin ei todellakaan, mutta hyvä nyrkkisääntö. Jolloin jos itse laittaisin tämän tyyppisen nimenomaan urheiluammuntaan tarkoitetun oikeasti suhteellisen laadukkaankin oloisen vehkeen, niin kyllä me laittaisin sinne sitten vastaavan hintaluokan putken. Esimerkiksi Meoptalta ihan löytyy vastaavia, mikä ikinä se merkki olisikaan, niin kuitenkin semmoinen, että se ei olisi ihan tuolta edullisimmasta päästä. Mutta ainakin tässä, kun tällä ampuu, niin tämä kuva on kyllä kirkas. Kuva on kirkas ja hyvä. Itse haluaisin sen tosiaan vähän ylemmäs ehkä. Mun pitää vaan niinku puottaa päätä liikaa päästäkseni tuonne tähtäinten taakse, mutta se on toki varmasti myös tottumiskysymys. Noin muuten, niin kuin sanottu, niin arskat on arskoja. Me ollaan nähty arskoja ennenkin. Niissä ei ole silleen mitään ihmeellistä. Se, mikä meitä aina kiinnostaa totta kai, kun kivääreistä puhutaan, niin on se, että no onko se ase sitten tarkka. Tällainen urheiluammuntaa, toiminta-ammuntaa tarkoitettu ase, niin tarviiko se olla ihan siis mikään niin kuin pitkän matkan sniperpyssy? Niin ei tietenkään, mutta riittävä tarkkuus sitä pitää saada ulos mitattua. Ja niin kuin siinä videolla nyt näette, niin hyvin huoletta saa 50-kymppistäkin tämmöiseen 20-kymppiseen pleittiin osumia ammuttua ilman, että tuntuu oikein missään. Eli siis vaikuttaa ainakin hyvältä tuota tarkkuudelta. Meillä ei ole nyt mahdollisuutta oikeasti testata tätä lukuisilla eri patruunoilla, hakea sitä täydellistä tarkkuutta, mikä ei kyllä suurten telijaksojen myöskään fokus ole, mutta meitä kiinnostaa se, että onko se niin kuin jotenkin poikkeava se tarkkuus johonkin suuntaan. Tässä se vaikuttaa olevan oikein hyvällä perustasolla, ehkä jopa siellä vähän ylärekisterissä, jolloin luonnollisesti niin on hyvä asia ottaa huomioon, millaiseen ammuntaan tämä on tehty, eli toisin sanoen urheiluammunta. Mä tykkään tosta laukaisusta. Mä tykkään siitä itse asiassa aika paljon. Tää potkii silleen, siis kun tää rekyli on jännä. Tää ei oo niinku... Tää ei oo semmonen, mitä tosi moni kisakirei, kisaviritetty kivääri, että tuntuu, että se on nallipyssy. Tää kyllä ihan kenkii. Tää hyppii kyllä. Pomputtaa, mutta tällä pystyy ampumaan tosi nopeasti. Siis se, kun se pompahtaa, niin se niinku tärrää paikallaan. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Ja sen lisäksi niin se, että toi laukaisu on tommonen, mikä se on, ja auttaa kyllä ihan älyttömästi siihen nopeasti ampumiseen. En tiedä, onko se sitten tää muotoilusta kiinni vai mistä, mutta siis oikeesti tosi hyvin tuntuu hantlaava. Vaikka tää on raskas käsitellä, niin tää on helppo ampua. Ja monella tapaa, niin sehän on monesti myös just näin, että se on aina kompromissi sen kannettavuuden ja käsiteltävyyden ja ammuttavuuden välillä. Niin tää tuntuu menevän nyt enemmän painottuva sinne ampumiseen suuntaan, mutta toisaalta, jos on urheiluase kyseessä, niin tätä ei ole tehty kannettavaksi, eikä sinne mihinkään niin kuin työkäyttöön, niin siinä mielessä se on vähän raskaampi, niin mitä se haittaa, kyllä sillä sen 2-3 minuuttisen staken jakso. Noin, arskat on vähän semmoisia, ne on hankalia testattavia nykyään, koska niin kuin sanottu, niin arska on arska. Niissä ei niin kuin lähtökohtaisesti ole mitään ihan tosi massiivisia eroja. Se, mikä kiinnostaa, onko se luotettava, onko se toimiva, millainen se on ampua ja onko se tarkka. Tarkka tämä on, hyvä tämä on ampua, luotettavuudesta ei pysty sanoa oikein mitään tälleen niin kuin lyhyen testin perusteella, muuta kuin se, että tässä tuntuu pelaavaa sitä yhtä todennäköisesti lippaasta johtunutta häiriötä lukuottamatta. Ja sitten semmoinen yleistuntu, miltä se tuntuu ampua. Niin minä sanoisin, että tämä tuntuu siellä niin kuin samalla tasalla, niin kuin samalla laatutasalla, mitä on ne muut. Tavallaan niin kuin 2-3 tonnin välissä olevat arskat. Ei missään tapauksessa budjettiarskan tasoinen. Tämä tuntuu paljon paremmalta kuin perus budjettiarska, eli joku 1,5 tonnin vehe. Voisin sanoa, että hintalaatu vaikuttaisi olevan niin kuin astetta parempi kuin suurimmassa osassa muita. Se, että jos sä hyppäät sinne vaikka lähemmäs 3 tonnia, niin saako vielä paremmin, niin voi olla. Se pitää sitten päästä vertailemaan rinnakkain siihen omaan käyttöön, mitä haluaa käyttää, mutta summa summarum, niin hintasekseen erittäin lupaava vempeli.
Mulla ei muuta tällä kertaa. Jos teillä on muita aseita, mitä näihin suhteen telijaksoihin haluatte, niin heittäkää niitä sen kommentteihin. Ja jos tykkäsitte videosta, painakaa peukusta. Jos teillä on itsellä kokemusta esimerkiksi herra-arskoista, niin niitä myös sinne kommentteihin. Ja sitten muuta kuin mehän nähdään ensi kerralla.